Ja to mali mikrofon i pane, Pitas. Meidän kilpailijat ovat niin viehättäviä, että siellä mikki vastaava unohtuu aina hetkeksi katselemaan tuonne lavalle niin pitkäksi aikaa, mutta nyt taas tekniikka toimii. Eli kuudenneksi on sijoitettu pisteitä 29, kilpailija numero 143, Marika Väkiparta, Team Pitka Raisio. Viides pisteen 22, kilpailija numero 145, Paula Honkonen, Team Sport, Jyväskylä. Tasaista on ollut tässäkin sarjassa neljäs ja kolmas sija on mennyt tasapisteillä. Samoin perustein, eli korkeampi sijoitus on sitten ratkaistu kilpailun toisen eduksi pisteillä. 18. neljänneksi on sijoittunut kilpailija numero 142, Hanna Aalto, Team Pitka, Tampere. Ja samalla pisteillä 18 on tänään voitettu Suomen mestaruus pronssia. Kolmanneksi kilpailija numero 148, Mira Härkönen, Team Sport. Toiseksi SMHPA on voittanut tänään pisteillä 12. Kilpailija numero 154, Marja Kuure, Team Plastikin Oulu. Suomen mestaruus on tullut kaikilla tuomariäänillä, eli pisteillä 5 SM kultaa, kilpailija numero 141, Anne Nyman, Team Major Racing. Suomen mestarit lavalla.